3 vuotta sitten meitä oli hyvin semmoinen tiivis porukka, kun ruvettiin treenaamaan aikuisten ryhmää ja siinä sitten mietittiin, että mikä olisi semmoinen mukava nimi sitten ryhmälle ja joku sitten heitti, että voisiko se olla Acrofat. No eikö se sitten aika nopeasti muutettiin Acrofitiksi. Kyllä se lähtee kaikilla ihan kuperkeikasta ja kärrynpyörästä ja käsillä seisonnasta ja ihan semmoista perusliikunnasta liikkeelle. Yli 300 lasta ja nuorta käy harrastamassa akrobatialiikuntaa täällä Eera Nevanpään taideliikuntakoulussa. Ensimmäisenä tämän lajin aloitti mun tytär Viivi jo eskarilaisena ja mä tulin sitten mukaan 3 vuotta myöhemmin. Kyllä kun uutta opetellaan, niin kyllä meillä aina kuuluu kilpailu siihen mukaan ja kyllä se on sitten esimerkiksi käsillä seisonta on meidän suosikkikilpailuja. Yhteinen aika on tärkeää meille molemmille. Ja sitten se, että kyllä me ollaan vähän kriittisiäkin toisten suorituksille. Me aika paljon arvostellaan toisia ja mielellään opetetaan toista, jos tiedetään, miten se liike oikeasti tehdään.